Jopa jo 30. tammikuuta 2014. Mä olen nyt tähän asti aika varovaisesti keskustellut näistä Suomen viranomaisista ydinvoima-asioiden lahjonnasta ja korruptiosta ja tämmöistä suorasta toiminnasta. Ja nyt mä päätin sitten tähän, nimenomaan tähän videohon, niin koota tähän jo muutama äärimmäisen mielenkiintoisen kommentin, missä niin kuin keskustella suoraan, voi sanoa jo lähes niin kuin nimilläkin, siitä, että miten Suomessa on maailman korruptoituneema ydinturvapoliisi. Eli Suomi on aina näissä lahjustilastoissa ja näissä korruptiotilastoissa olevina niin kuin hyvin niin kuin alhaalla, yli olematon. Mutta Suomessa on todellisuudessa lahjunta on niin kuin maan tapa. Se on niin kuin niin itsestään selvä, se on niin sisäänrakennettu järjestelmä, että sitä ei niin kuin oikeastaan edes syylliset halua enää kommentoida. Eli voidaan sanoa, että Suomi on maailman korruptoituinen maa, että edes Pohjois-Koreasta ei löydy vastaava. Ja tämä koskee nimenomaan Supon poliisi näitä toimintaa. Se luotti se punainen valpo jo silloin 40-luvulla ihan sitä varten, että se on niin kuin valtio valtiossa ja se järjestelmä on just nimenomaan se, mikä luo tämä korruption ja sitten just nimenomaan, nyt kun tähän on tullut tämä ydinvoimateollisuuden viljelimät tuhannet miljardit, siis mielettömät rahasummat, mitä se on niin kuin se bisnes. Ja nythän se on niin kuin jenkit tuomassa tänne. Ja mehän kuvasinkin jo niitä jenkkien vakoilujärjestelmiä ja muita kaikkia tässä. Ja mä haluan nimenomaan survasta tätä sinikorruptiota, siis just nimenomaan tätä porukkaa, mikä käyttää niin kuin tätä valtiosinistä miekkaa kansansa vastaan. Ja tiedän, että tämä on äärimmäisen riskialtista homma, mutta se on aina ollut riskiä kyseenalaista viranomaisia ja poliisia varsinkin, että heidän tapansa toimia on aivan uskomattomia. Tämä on venäläistä oppia, mitä ne noudattaa, ja nyt siihen on tuottu niin kuin jenkit mukaan tähän systeemiin. No, katsokaa ja seuraakaan. Me en ole tietenkään kovin halukkaasti kertonut näistä jutuista, kun näissä on tosiaankin, nämä on niin kuin välitön henkevaara mukana. Mutta tähän alustusossahan niin mä voisin sanoa, että jotakin kuitenkin voin kertoa aina, että en halua kovin täsmällisesti mennä näihin yksityiskohtiin, mutta jotakin pieniä. Eli tämä tapahtui tosiaan viikon 50, onko se heti siinä niin kuin itsenäisyyspäivän jälkeen tämä Supon isku sinne meidän vesivoimalaitokseen, ja se on niin kuvaava, että kun se oli isku tapahtunut ilmeisesti sunnuntaina, niin heti sitten maanantaina, kun viikko alkoi, niin sieltä tuli mulle ilmoitus. Tämä on tämmöinen, hän on itse myöntänytkin, että hän toimii niin kuin salanimellä tämmöinen, hän toimii Lontoosta suoraan niin kuin M16. Ja hän sitten kyseli, se rupesi suoraan kyselemään muut. Mä en ollut kuukausikaupalla hänen kanssa keskustellut, mutta hän rupesi kyselemään muut, että olette huomannut, että tuo teidän voimalaitoksenne olisi supoiskuja tehnyt, että onko tapahtunut tuhopolttoja ja pommiiskuja tämmöisiä kaikkia. Ja mä en siinä vaiheessa tietenkään vastannut millään tavalla hänen, koska hän on kerran, meillä on vähän semmoinen viharakkaussuhde kanssa siinä, että ei niin kuin minä en paljon hänen kanssa haluaisi olla toiminnassa, kun mä tiedän, että hän on agentti ja hän on myöntänytkin sen. Ja sitten meni seuraavalla päivällä tiistain, kun mä menin sitten sinne voimalle, mä huomasin, että hän on iskettu ja hyökätty. Ja siinä oli tosiaan tehty, siinä oli kummipaateilla ja muilla isketty, että siellä oli oikein tehty insinöörityöt. Ja todella niin kuin näki, että sillä tihutyöntekijällä niin on täytynyt olla meidän piirustukset kaikki mukana. No se oli silloin reilu vuosi sitten, kun siellä kävi semmoinen, se oli niin kuin temmialainen organisaatio, Ippas oli lähettänyt sen kaveri sinne, niin hän oli suora otti valokuvia ja papereita ja sanoi, että laki vaatii vaan nyt, että meidän täytyy antaa kaikki tiedot meidän vesivoimalaitosta tuonne valtion käytettävissä, eli käytännössä niin kuin Supon käyttöön. Ja hän oli itsekin ihmeessä, että miksi tämmöinen systeemi pistät. Ja sitten se on tosiaankin, siinä oli heti sen jälkeen, niin siellä tehtiin niitä iskuja. Se oli vappu, muistaakseni vappupäivänä, kun siinä tehtiin niitä iskuja, kun ne polttivat meidän voimalaitokset. Siellä oli 5 keskusta räjäytetty ja paikalliset sitten sanoivat, että siellä oli armeijan koneita, siellä oli siis poliiseja, siellä oli useita kaikennäköisiä tämmöisiä ja tuo noin. Siinä oli sitten tapahtunut kaikennäköisiä tämmöisiä todella, mutta idea oli se, että se poltettiin, niin kuin voi sanoa, kivijalkaan asti se laitos. Ja koskaan ei mitään tutkimuksia silloinkaan tehty. Näistä ei yleensäkin koskaan mitään näistä tihutyöstä koskaan tehdä, koska ja siinäkin huomasi, että se oli niin kuin tiedossa, että tämä oli niin kuin tämmöinen
viranomaistoimi. Ja silloinkin mulla oli heti, kun mä tulin paikan päälle, niin siinä oli tosiaan koko ajan oikean vasemman pallon, poliisi koko ajan kontrolloimassa, jos mä yhdenkin väärä sana sanon, kato, niin ne voi vettää oikeutta sitten ja vaatia, kato, että seurasi vain juuri sitä systeemiä, että no mä siinä sitten poliisi sanoisin, että kyllä ne loppuu, ettei tehdä voimalaitoksia, että kyllä tämä on jo liikaa, että me ei tätä saada enää kuntoon. Ja heti kun mä poliisin nauraskelin vaan toisille, siinä oli näitä vuojoon poliisita silloin komennettu sinne kato ja sitten huomasinkin se, että mä en uska puhua siitä varsinaisesti, että mä vaan sanoin, että juu, ei, kyllä tämä nyt lopetetaan. Ja heti kun pääsin kotiin, niin Filippo sanoi, että aikoo välittömästi tekemään uutta hommaa. Ja pistettiin se voimalaitoksen alusta loppuun asti, niin meillä meni joku parisen kuukautta siinä hommassa, kun pistettiin se kuntoon. Ja siinä oli tosiaankin, ja voi sanoa, että se oli täysi ihme, että me pistettiin se laitos kuntoon. No. Sitten mä kuulin jälkeenpäin, että samana päivänä siellä oli siis viikko aikaisemmin tämä IPPAS, tämä ydinturvaosasto, tämä kansainvälinen ydinosasto, niin oli käynyt täällä Suomessa. Se on käynyt ihan vaan muutaman kerran Euroopassa, oliko muistaakseni 4 kertaa käynyt ja mun takia se on käynyt nyt sitten 2 kertaa. Ja silloin se kävi toisen kerran ja sieltä oli annettu suora käsky tuhotoimenpitää näitä on näitä organisaatioita yrittää laajasti ympäri maailmaa, että näitä on, ja ne on koko ajan se systeemi, että ydinteollisuus ylläpitää tämmöisen, on poliisit erikoissuojeluksessa ja armeijat ja poliisit on mukana tässä, että siellä on ihan tämmöinen rikollisorganisaatio. Idea on se, että sinäkin päivänä, niin ne, mitä mä kuulin jälkeenpäin, niin siellä oli meidän vesivoimala oli tuhottu, tuulivoimaloita oli poltettu, sitten oli muun muassa tämä, oliko se Pohjanmaa, tämä maailman suurin bioenergialaitos oli poltettu myöskin, että kyllä pojilla oli toiminta ollut siinä, ja, mutta se on tämmöistä, viranomaiset toimii tällä ja tuo noin, niin se on täysin rikollista toimintaa, mafiameininkiä. Ei tässä sen kummallisen paukkoa. Tuhoa vaan. 29.1.2014. Teitä on varmaan ihmetyttänyt, minkä tyyppiset kaverit ovat mun kimpussa tai netissä. Mä haluaisin nyt osoittaa teille yhden kaveri, se on tässä tämä Jani Arvio. Hänen taustasta löytyi mielenkiintoinen yksityiskohta. Asuinpaikka Midian, Kansas, kotikaupunki. Olkiluotoon tuli viime kesänä, se oli ytimekäs aikamainen mainostus, niin sinne tuli kaveri, mikä oli tästä oli myöskin Kansasista oleva agentti. Tämä kaveri on hyökännyt mun kimpun tuolla netissä ja katsokaa siis näitä kuvamaailmoja, mitä hän edustaa. Ei tässä mitään mitään, mutta tämä tosiaan tämä kaveri, mikä toimitettiin kesällä tänne Olkiluoron, niin luotto, niin hän on CIA:n agentti, mikä tuli Suomeen. Pelkästään nimenomaan ydinturvaosasto turvapäällikön johtajaksi ja syrjäytti mun entisen pomoani Anneli Nikula. Ja Anneli Nikula hävisi niin, ettei hänestä tiedä kukka oikeassa syyttikäs mitään. Ydinvoimateollisuuden tapa toimia on melko uskomaton. Siis tuodaan Suomeen ulkolaisia tämmöisiä psykopaatteja. Tämäkin kaveri ilmoitti suoraan netissä, että hän on ainakin yli 10 vuotta pelkästään vaaninut muutua noin netissä ja toiminut siellä niin kuin pelkästään vaan sitä varten, että mä en saisi sanoa. Ja nytkin, kun hän tuli tänne feissariin, niin ensimmäiseksi hän rupesi sanomaan, että Arto täytyy panna tätä pois, ettei tätä materiaalia saa julkaista. Tämä on siis, ja tämä kaveri, mikä tuli tänne Olkiluoto, niin aina todennäköisesti aivan samaa porukkaa. Se ei ole agenttia ja toimii tosiaankin niin kovalla rahalla, miljoonapalkkaisia kavereita ja yhden ainoa suomalaisen tavallisen työntekijä, ydinvoimateollisuuden työntekijän kimppuun. Kaiken on totuutta. Aivan uskomatonta, että siis, ja hänkin on tosiaan 10-vuoden peisti. Voidaan sanoa, että hän on polttanut miljoonia pelkästään tuolla noin minun kimppuun. Ja sitten mä voin sanoa, hänellä on muitakin kavereita täällä. Mä luulin, että tämä
Turun vankilamielisairaalan johtaja, tämä Lauerma on yksi niin kuin isopalkkaisempi. Mutta nyt mä tajuan, että hän oli kyllä ehkä Suomen yksi isopalkkaisempi, mikä on minunkin pus ollut myöskin yhtä kauan yli 10 vuotta. Mutta nyt siellä on tullut tosiaankin niin jenkkivahvistusta. Ja mä kysyisin tätä kaverilta muun muassa just näistä vakoilulaitteista täällä Olkiluodon keskustassa. Ja hän ilmoitti aivan uskomattoman kommentin. Hän sanoi, että hän ei uskalla, kommentoida. Hänelle valtuudet ei riitä siihen, että hän kommentoi, että minkä takia Olkiluodossa teleliikennettä valvotaan amerikkalaisilla valkoisilla kotkilla CIA-laitteilla. Uskomattomasti. Ei oikeasti, siis tämän väriset kaverit on petoja. Mä haluan ehdottomasti lukea täältä mielenkiintoisen artikkelin. Tämä meni nyt vähän tämmöistä tankoksista, mutta kuulostako. Heillä ei ole ollut mitään käsitystä tällaisista kytköksistä. Kuulostaa erittäin ikävältä ja huolestuttavalta, sanoo Helsingin poliisilaitoksen viestintäjohtaja Juha Hakola. Tämä tuli täytenä yllätyksenä. Tieto on hyvin huolestuttava ottaen huomioon, että yritys toimittaa viranomaisille tällaista teknologiaa, sanoi johtaja valvontasoston päällikkön Sami Rakshit Tullista. Supo ei lauantaina halunnut kommentoida asiaa. Luonnollisesti tämä on ollut kaikille yllätys. Sen kanssa täällä on nyt elettävä ja tehdään päivittäistä työtä. Joukko poliisi tekeekin varmaan päivittäistä työtä pahuuden eteen. Täällä poliisilaitoksella Hakolakaan ei valota sen enempää törkeää lahjusepäilyä tai epäilyä törkeän virka-aseman väärinkäytöstä. No eipä tietenkään, kun poliisit on asialla. Näin ne poliisit toimii aina. Suomen poliisit erityisesti. Tämän osion loppulausena voi ainoastaan todeta idioottikin tajua noiden lausuntojen olevan niin paksua hevonkukkua kuin olla ja voi. Ja lausuntojen antajat pitäisi välittömästi hyllyttää rikollisten suojelemisesta, jollei siitä niin sitten nopeasti sairaseläkkeellä vakavasta dementoitumisesta luonnollisesti. Täysin kyvyttömiä tekemään poliisityötä. Suposta on nyt jonkin verran järjenvaalua yritetty pilkauttaa. Tajusivat sen, tähän pitää turpansakin. Eli tämä, mitä mä esitin OL3 toiminnasta, missä Suomen viranomaiset oli systemaattisesti lahjonnassa mukana korruptiota. Tämä on siis Suomessa aivan tyypillistä. Ne kantaa tätä valtion lyhytterästä sinistä miekkaa ja pistää. Eli kyläläiset oli niin kuin, niin kuin vappuaattona niin ihmetellyt. Siellä oli koko päivä siellä meidän vesivoimalla ympärillä niin pyörinyt. Siellä oli ensin oli tullut armeijan kalustoa siihen ja sulutettu se alue ja sinne on päästetty yleisöpaikan päästä. Sitten oli tullut poliiseita, siinä oli niitä Supon erikoisryhmiä tullut. Sanoi, että ne häirivät siinä pitkä aika, siis tunteja ennen. Että mä jo aamupäivällä oli kulma ollut ja se oli koko päivän oli varustanut sitä hommaa, että miten se niin kuin isketään. Siinä oli tämmöisiä EMP-laitteita, ne oli armeija omistuksessa ja niitä testattiin. Amerikkalaiset oli antanut pojille uusia tuhoväineitä, että pistäkää testakaa tätä, että miten te saatte voimaloita paskaksi. Siinä oli jo nimenomaan hyvin oleellista tämä, että siellä oli hyvin härskisti ja näkyvästi se ennakko. Mä huomasin, että silloin verette sitten jo siellä sähkölinnoitte. Niin, sitten oli semmoinen, kun me kysyttiin, että mitä sitä dataa siitä oli sitten sähkölinjasta saatavissa, että ei missään tapauksessa mitään tietoa, niistä ei annettu minkäännäköistä materiaalia, hirveän tuommoinen hämärä, mutta se oli tosiaankin, niin silminnäkijöitä oli ollut laajasti ja se oli kuvaava, että kun se palokin alkoi siellä, niin sitten ei tullut edes varsinaista hälytys, vaikka koko kylä oli savunpeitossa, niin kukaan ei uskaltanut, kun tiesivät, että siellä oli poliisit ja sotilat ollut asialla, niin ihmiset pelkäsivät vaan suunnattomasti tätä systeemiä. Ja siihen kuului tämmöisiä, että niin tuo, no se on juuri nimenomaan tätä, ja niin tämä on organisoitu toiminta, ja
pellolla. Idea onkin se, että kaikki ydinvoima, siis kaikki, mikä ei toimi ydinvoimalla, niin kaikki on niin kuin iskun kohteita. Mikä tahansa muu käy, mutta ydinvoimateollisuus järjestelee tätä ja pyörittää tätä omaa systeemiä, lahjontaa ja korruptiota. Mehän kuultiin tässä jatkuvasti nytkin taas tämä Helsingin humeosasto, niin sieltä heitettiin, oliko se 25 poliisia, taas on pääjohtaja katkolla sieltä. Siis poliisit toimii ihan rahasta, ne tekee ihan mitä tahansa. Niillä oli sitten, just tämä Helsingin humeosastollakin, niin sillä oli kaikennäköisiä kytköksiä, moottoripyöräjenkiä, rikollisliikaa, ne on myyvän laitteita ja vehkeitä ja kaikennäköisiä. Se on siis tämä poliisit ja maine, tämä on aivan nollissa ja se on täysin muuttunut rikollisorganisaatioksi. Ja nyt alkaa niin kuin ihmisikin tajuamaan tämä uutisoinnista, että ja just tosiaan tässä oli tämä Paatero ja Räsänen otti yhteen ja siellä on jatkuvasti ongelmia, että no se on tätä. Tässä näitte Olkiluoto 1. Tässä on Olkiluoto 2. Tuossa on reaktori 1 ja reaktori 2. Tässä on hallintorakennus ja huoltorakennus. Täällä mäkin työskentelin. Sitten mä työskentelin tässä rannassa kanssa olevissa näissä parakissa. Noissa pohjissa. Tuolla on Koopia. Ydinjätevarasto tuolla. Tuolla on Kai ydinjätevarasto, Mai ydinjätevarasto. Täällä on luola täällä ylempänä sitten keskiaktiivista. Ja pääporttirakennus on tuossa kohtaa. Tässä oranssilla TV on kaikki keskeisimmät plutoniumnoutopöytä ja varastot. Seuraavaksi, miksi Supo suojeli tätä TVO-aluetta näin henkevaarallisella systeemillä? Eli nyt luetaan täällä. Tämä julkaistu 13. TVO-noutopöydät. TVO-posiva myyvät sumelematta suoraan tuottamansa PU-239 ydinaseiden tonnistojaan. Suomen laki on silkka kulissi SAIAEA määrittävät, miten Suomessa toimittavat Supon SA-armeijan johtamana tuottavimman mustan uranin markkinan, plutoniumin markkinat. Ruotsalaisalus Sigyn ja Sigrid ja sen kaksi uusittavaa sisaralusta laiva Olkiluodon lastejaan TV:ltä vuosittain. Olen itse nähnyt systeemiä. Kerro siksi teille tietämäni 17 keskeisintä noutopöytää, siis ydinjätteen noutopöytää. Ne on näitä oransseja tässä, mitä tässä alkukuvassa oli. TVO:n reaktorit 86 tonnia ykkösessä ja kakkosessa. Niiden RH-hallialtaat miljoonien kilojen KPA. Sen yhtä isoa 12 tehty laajennusalue. Keskeinen kaivarasto, keskiaktiivinen kaivarasto, matalaaktiivinen maivarasto, länsirannan säämaaston naapurin BLJ, luola 100 metriä syvä ydinjäteen varikko, salainen avotaivaan kaatopaikka siitä itäänpäin, suurin kaikista, posivan pääasevarikko onkalo itään, rakennuksen puolivälien käyttämättömän uran varastot, 2 F-rakennuksen 200 litran tynnyriä varastot ja ydinjätteen bitumoinnit alueet. Kissa vaan reilusti pöydälle järjen kerran maailman ensi illassa kerrotaan se pääsyy. Itse asiassa 2008 lähtien energianegatiivisen globaalin ydinbisnekseen paljastuttu ainoa syy maailman 450 reaktorin on systemaattin laiton PU239 myynti. Maailman ainoat
plutonium tonnistot saadaan vain siviili ydinvoimareaktorista. Ja nyt jatketaan tähän, miten sitä on niin turvattu, sitä poliisijärjestelmää. Suomen tästä sitten. Eli meitä kiinnostaa nyt sitten nimenomaan tämä. Helikopterikenttä on tuossa. Tuossa on tietokonejaos. Keskuskonttori on tuossa. Ja tämä keskuskonttori alakerrasta mennään tänne tilalle. Mä olen muutaman kerran käynyt teillä. Tiedän aika tarkkaan, mikä tämä systeemi on. Eli täällä on tämä maantien alla. Täällä on poliisi, supo, erikoiskeskus. Täältä menee käytäviä sitten tonne. Tämä menee niin kuin näihin välirakennuksiin, huoltorakennuksiin ja sieltä kautta OL1:lle ja sieltä kautta KPA:lle. Täältä kulkee myöskin käytävä tuolta. Ja tuolta menee sitten vielä suolanpoistolaitokselle ja sitten tietenkin yhteydet tämän kakkoselle. Ja tässä nyt näkee hyvin sitten. Tämän tarkoitus on se, että kun Olkiluodossa tulee ongelmia, laitos, minä räjähti lyödä ne ulko-ovet kiinni, näitä pääportteja tästä ja suljeta väki tämän sisällä, niin supo tulee helikopterilla tänne helikopterikentälle ja sitten se menee täältä näitä alikulkutunneleita pitkin ja väyliä pitkin pääsee tänne maan alle ja ne pystyvät täältä ydinvoimaloiden alakerroksitten kulverttien kautta niin tekemään tehoiskuja ja hyökkäämään tänne valvomoon ja tappamaan niitä henkilökuntia. Ja itse asiassa koko tämä alue tässä hallinnassa, ne pystyvät tekemään näitä tehoiskuja. Ja sitten taas toisaalta ne pystyvät täältä keskuskonttorista viemään näitä isoja pomoja, mitä ei haluta säteilytappaa, niin täältä helikopterilla turvaa. Eli tämä on tämmöinen linkkiyhteys. Tässä on muuten myöskin näitä parkkialueita. Ja tämä on hyvin tyypillinen. Täällä on juuri se kuulustelutilakin, missä meidän siellä yhdessä videossa, niin se oli, no on tässä alla. Just tästä lähtee sitten tämä kulvertti tänne. Ja täällä on tietokonejärjestelmä. Tuossa on just tietokonejaus, tämä just tämä nettivakoilujärjestelmä ja näitä kaikkia. Joo, eli tarkoitus olisi vähän muistaa tuosta Olkiluodon pihalta jotakin tiettyjä yksityiskohtia. Siellä oli 12 autoa maksimissa, siis nimenomaan poliisiautoa. Ja mä just sit ihmettelin, että mihin ne poliisit katosivat sit, niitä ei näkynyt missä sit. Ja mä menin katsomaan sinne ja ihmettelin, että tuo noin, niin missä ihmeessä ne piti. Sanoin, että ne on tuolla noin, kyllä ne tuo sisällä on. Sitten kun mentiin katsomaan sinne, niin huomasin, että ne poliisit oli tunkenut sinne juuri siihen supoon. Parkkialueeseen tai sinne, siis keskellä pihaa on tämmöinen kauhia alue ja siinä on asfalttia pää ja sen alapuolella se bunkkeri. Siis se oli niinku bunkkeri siinä voimalaitoksissa, siis nimenomaan kakkoslaitoksen edessä ja siinä porttirakennuksen edessä. Ja juu, ja ne poliisi oli vaan siellä. Se on se 12 autollista niitä poliiseja päällikköitä siellä oli. Ja niillä oli joku kriisipalaveri siellä. Mä menin katsomaan sitten ja huomasin, että siellä pidettiin sitä kokousta. Ja huomasin, että ei siinä pääsekö ihan niin vaan. Mutta kyllä mä siis sitten pääsinkin. Mutta nimenomaan ihmetytti suunnattoman paljon se, että että 12 poliisit, mistä tulivat sinne. No, sitten mä sain ihan paljon myöhemmin selville, kun mä kävin tuolla noin Vuojoen konttorissa katsomaan, se oli juhannus iltana kävin katsomassa, kuinka poliisi siellä on, siellä oli kanssa myöskin 12 autollista. Eli tämä on se supo Vuojoen sen ydinturvaosaston erikoisryhmän määrä, 12 autollista poliisia. Siellä oli siis ainakin 12 poliisia myöskin. Supo pääkriisikeskus maan alla. Mä näytin tämän muutamille lehtitoimittajille ja selitin tätä asiaa. Ne sanoivat, että tämä on niin kova juttu, että tätä ei he uskalla julkaista. Ja mun täytyy nyt sitten itse julkaista tämä. Ja hätäkriisikeskuksen keskeisin tehtävä on varmistaa, että ydinkatastrofin jälkeen
sattuessa kyetään tarkoin estämään TVOn henkilökunnan pakeneminen alueelta. Sitä varten on konetuliaseen varmistetut Securitaksen kommandokoulutetut iskuryhmät kontrolloimassa kuvassa oikealla oleva pääportti ja muita piha-alueita, ettei henkilökunta pääse pakenemaan autoineen aidatulta parkkipaikolta. Meriyhteet on niin ikään katkottu laittomin 10 000 voltin sähköaidoin. Porttirakennuksia vartioineen on kuvassa keskellä muun muassa ylhäällä ja alhaalla samoin jatkuva autopartiosasto milloin missäkin. Eli katsotaan vielä. Tässä on yksi porttirakennuksista. Ja täällä on sitten, tämä on se, mikä tulee niin kuin maantiellä täältä näin jakaa kolmoselle kanssa. Tässä tulee näitä tieyhteyksiä. Paniikki syntyy, kun tuhatpäinen alueen henkilökunta tajuaa jääneensä säteilyn vankiksi kaikkien alueen sataluokkaisen sähkösalpaovien mennessä jumiin. Ne lyödä sähkölläkin, kun ydinvoimaloiden panssarilasiset ovet kaikkialta kaukosuotetaan Vuojoon sisäministeriön erikoiskarhoryhmäläisten päätöksistä optisilla ohjauslinkeillä, jotka eivät tukeudu edes säteilyionisaatioista, kuten normaalit teleyhteet tekisivät. Tässä vaiheessa Supo ydinturvaosasto lähettää helikopterikenttään erikoistapparyhmänsä, jonka ainoa tehtävä on kaapata tietokoneen jaoksessa odottelevien Supo luottomistensa kanssa keskeiset tietokoneet maanalaisia työllä sitä tarkoin suljettuja käytäviä pitkin hyökkäilin pääkeskuksensa maan alta. Vastustajat ammutaan kysymättä pienikin viive käskyssä on kohtalokas reaktorin räjähdellessä ja tappaessa jo maan päällä olevia. Kalliokäyttöverkosto mahdollistaa säteilysuojatun systemaattisen työläisten eliminoinnin niin maan alta kuin taiten motitettujen rakennusten katolta. Tämä on niin kuin päätoimintaperiaate. Nyt kuulette jotakin sellaista juttua, että oksat pois. Eli me tiedämme, että Olkiluoron kolmos työmaalla on nyt vuoden-kahden mittainen seisokki. Koko työmaa on tyhjä, sieltä viedään parakit pois, on kaikki hiljennetty, näitä kuvauskieltoja kaikki. Ja sitä ihmetellään, että minkä takia, mistä siinä on kyse. No nyt mä kuulin semmoinen juttu. Tämä on hyvin luotettavalta taholta tullut tämä tieto, mutta mä en tähän tietenkään sano tarkemmin, mistä on kyse. Eli pelkistettynä. Tässä on OL3-karttakuva. Tuossa on reaktori. Se on kymppiä. Tämä reaktorin ympärillä on erittäin paksu semmoinen, tämä on siis nimenomaan TV-projekti, totta kai. Sen reaktorin ympärillä on erittäin paksu semmoinen säteilysuoja. Ja se pitäisi olemaan siis, se on tehty siis, näillä tiedolla mitä mä sain, niin se on niin kuin 20 senttiä paksu, siis äärimmäisen paksu. Äärimmäisen paksu seinämä, hirvittävä iso semmoinen metallilevy, minkä pitäisi niin kuin suojamaan tästä reaktorista tulevaa, siis tätä henkilökuntaa tässä ympärillä. No, nyt tässä on tehty, näitä koeajoja, niin ensimmäisenä niin sanottu koeponnistukset, eli ne on paineistanut sitä reaktoria ja katsonut, että miten niin kuin säteilysuojat ja kaikki siellä toimii. No nyt on tullut ilmi, että ne pistää semmoisia säteileviä kohtioita ja katsovaa sitten kolmiomittauksilla, kuinka paljon mistäkin suunnasta tulee niin säteily läpi, että siellä niin on vuotoja ja falskeja. Sitten kävi sellainen mielenkiintoinen juttu, että ne olivat pistänyt sen kopottikanunan kanssa, niitä testata jonkun vastaavan kanssa, miten säteilylaitteen kanssa, ja oli pistetty mittaus päälle ja huomattu, että sieltä tulee sieltä säiliön läpi, niin sieltä tulee luokkaa 1000 kertaa enemmän radioaktiivisuutta kuin mitä niin kuin pitää siinä. No, tämähän on tietenkin, teillä oli ihan arkikama, mutta
se, mikä tässä on niin taustalla, niin sitten ruvettiin katsomaan sitä raporteista ja päiväkirjoista ja muista, että mikä juttu tämä on, että miten se voi olla mahdollista, että yhtäkkiä niin kaikki keskeinen pääsuoja pettää tällainen. Se on paksu, siis Italia 2 metriä paksu betonin sisällä kaikki ne raketteihin, niihin pääsi käsiksi, mutta pystyy niin mittaamaan tällainen läpäistyskertoimen. Ja siinä on sitten paljastunut tämmöinen juttu, että niin silloin kun se suoja on tilattu, niin se on annettu jollakin aliurakoitsijalle tehtäväksi. Niin se oli tarkoitus tehdä se suoja sillä, että siinä on niin kuin, oliko se sitten jotakin erikoisteräslövyä ja sitten paksukerros lyijyä ja taas erikoiskerros, tämmöinen lamellirakenne, paksukerros. Ja se olisi painanut, jos se olisi tehty lain, niin se olisi painanut tietenkin valtavan paljon, siis tonneissa, kymmeniä tonneja, ties mitä kauhean iso suojakerros, mikä siihen piti tulla. Ja siinä tapahtuikin sitten sillä lailla, että tuo, no, niin, nämä olivat vaikka näppäriä poikia, niin ne tiesivät, että ei mitään, tämä on aika kallis. Se oli erittäin kallis levy, kun se tilattiin, ja ne olivat äkäinen, että ei siinä mitään, otetaan tavallista paskarautaa, ihan tämmöistä ruostuvaa, huonoa rautaa siihen, ja pistetään sen lyijyn tilaan niin alumiinia. Ja sitten ne olivat suurin piirtein tuonut sen niin kuin pakettautossa siinä pihalle paria ja kantunut siihen. Stukia jäi lannettu totta kai siis lahjuksia, en tiedä kuinka paljon oli vaan vaatinut lahjuksia, Stukia, että ei, otta mennään vaan kyllä se ihan täydestä. Kukaan ei ole kiinnittänyt huomioon, että miten se on mahdollista, kun piti tulla niin kuin jollakin isolla kauhealla kuorma-autolla se lastipaikalle, se tulikin yhtäkkiä tämmöinen heppori. Oli todella kevyt käsitellä ja näppärä ja no mitäs, aliurakoit jo kärsivät, miljoonien voitot, valtavat voitot, kun kerran aine olisi ihan mitä. Ja tässä alumiinissa on vielä se ominaisuus, että se ei todellakaan ole edes tuo noin, niin säteilyä heikentävä, vaan se on säteilyä vahvistava aine, ja nyt sieltä tulee säteilyt läpi, niin jotenkin, no sitten sitä ruvettiin katsomaan, se koko suojarakennelma, mikä siellä on, niin se täytyy nyt kaikki, se on valtavan paksu, sitten 2 metrin paksu sitten betonitten sisässä siellä syvällä jossain, ja kaikki täytyy purkaa, no nyt sitä ruvettiin miettimään, että jos sitä ruvetaan niin sitten purkamaan, niin tuo noin, niin siellä on vähän liian paljon todisteita, niin Arjava suuttuu niin paljon, katsos, kun totta kai ne Stukin lahjuskaverit, mitä siellä on, viranomaiset, temmit, siellä on poliisit, ja mitkä on ottaa kato lahjuksi, kaikista mahdollisista tarkastussysteemistä on saatu läpi tämmöinen feikkipeli. No tämä on vain yksi niistä, mutta tämä on niin kuin se yksi pääasia. No sitten tehtiin päätös, että ei mitään työmaa tyhjäksi, porukka ulos, nyt siinä jätettiin viimeisen tieto, mitä mä kuulin, noin sen 50 kaveria rupesi sitten piikkaamaan ja roppaamaan sitä, siihen menee kulun vähän aikaa, että sanotaan, että voi mennä vuoden päivät ennen kuin se on purettu sieltä, ja nyt on vaan se tarkoitus, että sen takia tuli näitä, että nyt ne pelkkä sitä, että tämä tieto vuotaa julkisuutta ja siellä on kameramiehiä paikalla ja niin edelleen, niin pistettiin se 6 kilometrin se suojavyöhykö ympärille, ettei kukaan pääsi lähimaan aikaan. Ja hys ja hiljaa, ei saa puhuttikas mitään. Mutta mä en ajattelin tehdä tästä videoa ja tästä on aika näppärä. Näppärä kertoo hyvin siis, miten kun Suomi on maailman korruptoitunut näissä atomiasioissa. Ja Stuki oli tässä, että en tiedä olisiko ollut, kyllä se on ilmeisesti ollut tämä Laaksosen aika, joku se on tehty, että sen takia Laaksoninkin lähti tuonne livohkaan, että kun rahat on kerran taskussa, niin mitään kantaa palavaa, että en tiedä sitten ihan tarkemmin, että kuinka paljon sieltä sitten on tehty tämmöistä muutosta, mutta tämä kertoo Suomen viranomaiset toimintatavoista ja no se viivästyi taas sitten vuoden pari, mitä sieltä on sanottu, että se on vähän tulkinnassa riippuen. Tämmössä. Kahdeksas päivä, helmikuuta 2014. Mä haluaisin vielä lisää tuohon Supon toimintatapaa yhden tämmöisen dramaattisen tiedon, minkä mä tänäpäin kuulin. Tuolla on tuolla netissä semmoinen kaveri kuin Lentonen. Seinäjoella asuva kaveri. Mä en ole hänet tavannut. Aika ajoin hän joskus tai lainalle mun juttuja. Ja, no, sitten tuo noin, niin mä kuulin semmoinen tiedon, että hän rupesi kyselemään, oivalsi semmoinen asia, että rupesi kyselemään, että aina kun missä chemtrailataan, niin siellä tulee niin kuin näitä pienpölyhiukkasia ja valtavat määrit. Hän löysi niitä käyrästöjä ja teki niistä juttuja ja ihan terävästi havaittu. No, sitten siinä kävi silloin, että seuraavaksi tuo noin, niin hän rupesi kyselemään, hän kuulin kanssa, että hän kyseli, hänen lainlain aika ajoin minun juttuja ja asiallisesti tuolla noin ja ottaa niistä vinkkejä ja vähän rupesi puhelemaan sitten, että tuo noin, niin kysymään suorasta Tukilta, että missä tämä
Arto, yhteiskuntavastuuraportti, TV on yhteiskuntavastuuraportti 2007 ollut juttu tästä näin, että Olkiluodosta katoaa jokaisesta reaktorista toista tonnia raakaa plutonia. Miten tämä on niin kuin mahdollista? Että Stuki ei ole niin kuin huomannut eikä puuttunut siihen asiaan. Ja, no, Stuki totesi, että hyvä naiksen, että eihän tämä ole mahdollista tämmöisiä katoamisia tapahtuu, että kieltäni vaan kylmästi, että ei tämmöinen voi pitää paikkansa. No ei siis sitten mennyt kuin muutama päivä aikaa, niin kaverille tuli sitten tuo noin noutajat, supon, härskit, se on näitä Gustafssonin porukoita, ties mitä supon elukoita täältä Vuojosta, niin tuli sinne vaan hänen päneen ja ei mitään muuta kuin neljän päivän tutkintavankeutta ja uhkaat ja sanot, että pidä sen poika suuski, että näistä artojutusta ei mainita, että tästä on sovittu juttu ja näistä täytyy olla hiljaa. Ja tämä on siis aivan uskomaton tämä Suomen nykyinen tilanne. Tämä ei ole mitenkään poikkeus, vaan mulla on kavereita pidätetty ja silloinkin kun Vesaki meidän ensimmäisen kerran tuli minun työni, niin sama juttu, supuautot sisälle vaan ja poliisit pidätti, että sä siinä Arton työ meni ja tämä on uskomaton tilanne, siis todella härskiä. Poliisit toimii Suomessa näin. Ei niin kuin, täällä ihmisillä ole minkäännäköisiä oikeuksia. Jatkuvasti mun kavereita minua, siis, ne on röyhkeitä, todella röyhkeitä. Ja mun mielestä ihmisten täytyy maailmalla saada tietoa tämä, että kuin rikollisesti suomalaiset poliisit toimii. Tämä Suomi huutaa apua tästä asiasta, että ihmisoikeudet takaisin tänne Suomeen.